Hei, kiitoksia niin tuhannesti kaikista kannustavista ja tukevista kommenteistanne. Ne ovat auttaneet paljon näinä vaikeina aikoina. Ja kuten tullaan näkemään, niin me tulemme taas. Arvatteko, kuka on tulluna takaisin? Noho, sehän on savokarjalainen Seko Ede. Vihaajat vihaa, mutta niinhän nuo hitto aina tehnynnä. Filmsin karavani on kuitenkin jo 10 vuotta kulkena eteenpäin heidänkin avustuksellaan, niin sitä tullaan kulkemaan myös jatkossa. Näin pidemmältä tauolta palatessa, niin voi olla ihan aiheellista kysyä, että mistä ihmeestä sitä oikein lähtisi taas liikkeelle. No, mun kohdalla kuulkaa. Aiheet ei oo loppumassa lähelläkään. Jaa, ihe asissa minulla on ollut eräs peli melkeistään kuin tarjottimella jo jonkun aikaa kuin Ninpen Manmaru. Manmaru, Ninja Pingviini sekä Saturnille. Ja että miksikö minä pukkeun tähän vanhempaan vähän röpelöityneeseen Game Over-paittaan? No, se minun uudempi paita pikkasen säikähti, kun tässä meidän entisessä porukassa on semmosia paidan polttajia. Ja hei, eikös tämmönen nuhjaantunut paidan rutalle, niin sehän on täysin yhtä kantajansa kanssa. Kansikuvahan antaisi ymmärtää kyseessä olevan oikein letkeen ja hyvän chillin ajan tuottavan speekelin. Sopiva aloitus. Sellaista veikeetä pikkukivaa tarvittaankin näinä aikoina. Ihe assissa kyseessä on lisenssipeli, sillä Heepo aloitti toilailunsa mangasta, josta sitten väännettiin ysärin puolen välin paremmalla puolella animunsa. Only in Japan. Animesta en osaa muuta sanoa kuin, että siinä on joukko erilaisia turrihahmoja, pääpöydinä tää sininen lylleröpingvini Manmaru. Tapahtumat sijoittuu suurelta osin oikein vihreän vehreisiin mettiin ja ne eventit. Niin. Meillä on törpöilyä, övereitä, ylireaktioita. Ruuvaksi aiottu mössö herääkin henkiin ja mikä on tuo hirvitys? Näin vain esimerkkeinä. Sanoisin, että tekijätten lemppariruoka on hyvin voimakkaasti läsnä, sillä sieniä putkahtelee vähäsen piästä. Joko apinan taikomina 3D-rentattuina perinteisessä 2D-animaatiossa. Taikka vastuksena sattuu olemaan aivan jumalaton myrkkysieni. Sarjassa tullaan selväksi, että Pingu on yksi tampio, joka joutuu mitään naurettavimpiin ongelmiin ja tilanteisiin. Yhdessä vaiheessa se polokas se kaveri auttavan tyypin varpaille, ja kaikki saakin ilmalle norotko. Erässä jaksossa se saa tehtäväksi viiä tärkeän paperinpalan paikasta A paikkaan B. Ja mitä suurimpana neronleimauksena, se tekeekin tuosta paperista venne ja pistää sen seilaa purroa pitki. Ilmeisesti koko sarjan kiksi tässä. Tietty, koska japskikamma eikä virallista käännöstä ole koskaan tullunna. Mut veikkaan, että enkkuteksteilläkin ymmärtäisin aivan yhtä paljon tästä kohellusta ja randomiuksen äänekkäästä sekametelisopasta. Okei, ihan normipäivä nipponimalla näin yhteen lauseeseen tiivistettynä. Jotenka, ihan mielenkiinnolla ootankin, että mitä lisenssipeli onkaan saanut kaavittua lähdemateriastaan irti. Alkuvideo on kyllä 3D-muovisuuksinen ja hieman niukkoinen freimenneen karhee. Tuo on niin houkulluista kuin roskiksesta poimitut makkaraperunat paitti, jos peteltä kysytään. Toisaalta voimakkainen tarinaelementtinen imitoi kyllä animensa henkeä, päähahmon koheltaessa ja asioiden tapahtuessa ympärille. Melkein kuin Resident Evil 6, mutta ilman Michael Baytä.
Ehkäpä tätä paremmin ymmärtääkseen pitäisi olla hitto itse ninja. No minäpäs tiiän. Odotas ja katso. Helvetti, näissä vermeissä tullo kuuma. Ihe pelin väli vidit lainausmerkeissä. Ovat sit juu 3D-animaatiota ulkoiselta tyyliltään, mut sen sijaan, että ne olis ihan niinku oikeeta animaatiota, on ne kuvaa kuvalta eteneviä diaesityksiä puheääniraitoineen, joissa se itse animointi on hyvin niukka. Se on vaan niin tokkuraista ja vetelän näköistä miusilimille. Oisi ottanut suorat klipit animesta koska vain Diazon sijasta. No, mikspä ei? Monissa tuon ajan lisenssipeleissä katskenet on suoraan leffastaan. Se on laiskaa, mut koska vain ennemmin liikkuvaa kuvaa stillkuvien asemesta. No, kun kerran tää ei tunnu herättävän tuntemuksiin, niin demonstroidaanpa sitä nyt ihan pirutta ja katsotaan, toimiiko se. 1000 kilometrin matka alkaa yhdellä ainoalla askeleella. Sit kun eka kenttä käynnistyy, niin oh my god, onko ne tosissaan? Piplupilla on tankkikontrollit. Eli eteenpäin painellaan kyllä haipakka, vaan kääntyminen on kankean tankeaa. Pirppana on sen verran täpöissä, että sille on pitänyt erillinen kävelynappisakki kehittää. AG:lla näyttää heiterskonna heit kävelyltä, mutta se on aikas pakollista tiukoissa tilanteissa ja pikkuplättäreille. Yksi ohjeltavuuden ongelma on, että tipu jatkaa painaltamista eteenpäin, myös jos yrittää vaan kääntyä. Ainoa tapa kääntyä paikoillaan on liipasimista. Toinen, ettei mukaninja osaa pakittaa, vaan D-padin takaspainasu kääntää sen kulkusuunnan taaksepäin. Erityisen tärkeänä pitää oppia triplahyppy. Kolmas onnistunut ponkasu sarjassaan pistää sulukaratin oikein ilimojen tielle kovan luokan rollauksen tahti. Näihin asennoituminen voi viiä tovin. Tiedättehän krokin. Totta kai nyt pleikkari kanssa oma jousinsa tuntee. Tästä on Saturn-versiokki. Nimittäin krokis... What? Mitä? Päätöntä menoa. Aika kriipiä ihe assissa. Ja onko tuo oikein? Meillä ei oo päätä ja vastapuolestakin näemme vain silmät. Ihan kuin Kelan asiakaspalvelutilanteessa. Reset. Häh? Onko tää peli nyt rikki vai mitä, häh? No, kyllä ja ei. Arvatteeks, me käynnistettiin peli väärin. Jos laitat levyn sisälle ja käynnistät konsolin, se triggeröi tuon upipukin. Jotta voidaan pelata normaalisti, tulee ensin konsoli käynnistää ja sit vasta levy sisälle. Voi Krok, sulle tehtiin Ubisoftit jo 20 vuotta ennen kuin se tuli ees muottiin. Mut niin, näitten ohjaltavuudessa on paljon yhtäläisyyttä, mitä tulloo kääntymisse. Sinällään Kroko kyllä osaa kääntyä paikallaan D-padin näpyistä, kun liipasimet siinä taas liikuttaa sivusuunnassa. Oma napin painasunsa 180 asteen kääntymiseen on plussaa kyllä. Ja se osaa myös pakittaa, mut toisaalta Piplup ei ole läheskään yhtä tönkkö. Kyllä, lintunen taitaa vaan paremmat tankkeilut. Niin, 3D-mäisyydestä huolimatta tää ei tue Saturnin omaa analogiohjausta, joka tosi tämän pönkköohjeltavuudenkaan on osin ymmärrettävä. Minusta tuntuu, että ne on ottaneet liiankin hyvin vaikutteita oikeitten pingviinien liikeradoista, unohtaen, että heidän pitäisi tehdä tasoloikka eikä simulaattori. Pingo Simulator 97. Siitähän olisi saanut NR-tasoisen sarjassa.
Joskin mitä vois kuvitella pirpanasta, joka säntäilee ja törmäilee joka paikkaan, että on häseessä omassa animessaankin. Hitto, tää töhö kompuroi ylämäessä ja rollaa sit vauhilla alas. Ehkäpä pingviinien oma fysiikka tullaan jo vastaan, että vähänkin agilimpi urheilu saisi jättää muille lajeille. Nopea on hidasta, mutta jatkuvasti ja keskeytyksettä. Kun kuukkelin kontrolleista pääsee jyvälle, niin seuraava kyssäri on, mites me puolustaudutaan. Selässämme on kuitenkin ninjoille ominainen katana. Asiahan ei tietysti minulle kuulu, mutta se on ninjato. Sillä katana on samuraiden ase. Ninjato, jota tuo pengu ei näyttäisi pystyvän käyttää, kun mikään nappi ei sitä esille tuo. Joten kysynkin, onko Manmaru sitten pasifisti vaiko pölyvästi? Sitähän minäkin. Se on pasifisti pölyvästi ja... Minä on pölyvästi, jos vielä vähänkään pihän tuota suun tukken. Pete, et varoittanut, että tässä tullaan aivan helvetin kuumaa. Mut täällä on vihuja. Kai nyt jokin itsepuolustusmekanismi on pakko olla. Onko se hyppy päälle? Ei, se koskee. Toisaalta hyppy kynänterän päälle voi se kirpasta ketään vaan. Mitä? Tampero ei osaa heiluttaa katanaa. Ninjato, katana on samuraiden ase. Ninjato... Mut se osaa vitja nostaa 10 kertaa itseä painavemman murikan ja viskoo sen. Ninjatyyliin ilman tähtäistä totta kai. Ja tällaisesta kuvakulmasta... No on se... perkele. Ei oo yhtään helpommaks tehty tätä. Saakeli. No, ei kyllä oo mitään tolokku ees lähtee. Isot pirut ei tästä näytä hetkahtavan, niin se on hyväksyttävä fakta, että Manmaru on puolustuskyvytön raukkis ja väistely on se tie. Kiireinen ei ole viisas. Kun kombattia ei oo, niin fokus on täysin tasoloikinnassa. Hyvin erikoinen veto, mut kun mietittää ninjailua ja animuunsa, se on aikas validi. Ja sitä palikalta toiselle hyppelintä, sitä sitten onkin ja runsain mitoin, on liukuhihnoja sekoittamassa suunta. Pilviä, joiden päällä pomppi aivan pirhanan korkealle. Korkeus ja maisemaerot on huikeet. Näkyvyys horisonttinkin osaa olla välillä hämystä. Näkyy, ei näy, näkyy, ei näy, näkyy, ei näy. Toisaalta tässä ei ole juurikaan tyvytty käytävätasoloikkaan tyylin crash, sitäkin on juu, vaan suuri osa kentistä on hyvinkin avoimissa ympäristöissä. On ollut kunnianhimosta ajalleen nimittäin. Pingun toilailut jakkautuu 6 kenttään, joista jokainen sit vielä 4 useampaan osioon. Matkalle tarjotaan niin pelaamista auttavia kuin haittaavia tilapäisiä itemejä. Punaiset ja oranssit pallurat on hyvin, useimmin. Ne antaa lisää vauhtia ja korkeampaa hyppyvoimaa. Siniset ja violetit taas hidastaa ja vaikka estää hyppäämästä kokonaan. Nää on todella tilannesidonnaisia ja ovat paikoin tosi keljusti sijoiteltuna esim. Vastuksien lähelle. Mut kyllä ilman näitäkin pärjää. Väärässä paikassa poimittuina hyväkin poweruppi voi olla enemmän haitaksi. Tee parhaasi. Ja jätä loput kohtalon käsiin. Niin, näistä vastuksista. Anime tarjoais mitään ihmeellisempiä hahmoja, mut niistä ei juurikaan mitään taijata nähdä. Sen sijaan tyytyminen on näihin penaalista pöllittyihin ylijäämiin. Pyyhekumeja, jotka on kyllä marjasta ripattuja kivipaaseja. Etanoita, tappajajänöjä, perunatykkejä ja pikselipöydejä. Missä on mettäsika, jättiäyriäinen, taikka sit tuo muotoa muuttava ditto?
peli hyödyntää loppusensa aika kehnosti sarjan tarjoamaa hahmokaartti, katsenia ja pomokamppailuja ulkopuolella. Mut jo nää olemassa olevatkin osaa olla aika rassaavia. Koska ne on aseteltu oikein inhoihin paikkoihin. Vitjan ahtaille plättäreille, ja kun Piplup ei osaa puolustautua, niin sitä on vaan koetettava luikkin välistä. Saatanan ylikypsä punajuuri, mä yritän tehdä tässä triplahyppyä painu pöllyyn! Ne on usein lähellä reunoja kuin valmiita puskemaan sut instadet kuiluun. Fukendaali! Voi vittiä, se oli lähellä! No onneksi tasojen hitboxit on meidän puolella. Melkein menne jo jeesustelun puolelle. Törmäilystä kun puhe. Tää typerä paskiainen. Etsie! Voi juosta päin seiniä. Ja ottaa lämää Vitjan plättäreistä itestään. Nuo piikit on parhaita. Et tarvitse osu ite piikkeihin, vaan jo lautaan, joka pitää niitä piikkejä. Saamari ärsyttävää. Ja kun parka pääsee lopulta omanlaisensa kenttään arktisille jäätiköille, niin jää vesi totta kai kirvelle. Muuten onko siinä mitään järkeä, että tirpana menettää palan hoopeta pudotessaan laavaan? Mut kuoloo kerrasta vettee. Kaikki kiusaa ja satuttaa. Luonto on vaarallinen pienelle pingviinille. Typerätään, mut jotenkin tämpien jonninkaan osaa naurahtaakin. Checkpointteja tää peli ei tunne, mut kentät on melko lyhykäisi, ettei onneksi liian kaukaa tarvitse lähteä uusinta yritykseen. Elämätkin on rajalliset, mut kontinuet on melkein loppumattomat. Voitta kysyä, että miten ne voi olla melkein. Kattokes, kun kontinuilla et pääse suoraan jatkaa siitä kentäosiosta, johon jäit, vaan spämmäyt areenalle, jossa sun on kerättävä enemmän kultakolikeitsejä kuin tuo suulasropo. Jos onnistut, niin silloin pääset jatkaa. Mut feilaus on game over ja lemppaus alkuvalikko. 1. Miks ees tämmönen minipeli? Ja toiseksi. Peli kyllä tarjoaa tallennusta joka kentän jäljestä, mut vain Saturni itteensä. Jos kautta kun sisäinen patteri kosahtaa, niin se tallennus oli sitten siinä. Oisi nyt voinut olla passo tai hitto, muistikortti savemaa iski. Nopeudessa ei ole hyötyä, jos suunta on väärä. Vaikka hypisteltävyys voi alakussa pelästyttää, niin minä ainakin opin aikas äkkiä. Pelin alaku on armelias ja antaa tilaa kokkeilla pirppenön rajoja. Sitä sit alkaa yllättävänkin tarkka ja intensiivinenkin loikinta suijuu. Paitti kolmas kenttäryhmä, joka on kouluesimerkki haista paskatason vaikeustason peikistä. Mitä aiemmin ja jälkeenkin, kenttäsuunnittelu on luontevan tuntusta ja eteneminen varsin selkeetä. Niin täällä voi kauhea. Ykkösaktissa on pirullinen kohta, joka houkuttais kulukeen liikkuvan tason päältä, mut tuonne sivuille kun on aseteltu tykit just eikä melekeen, niin ne sniputtaa sut heti kun tuut kohalle. Sit tajusin, että koko seudunhan vois kipata triplahypyllä noin. Ja takaisin kyyvissäkin voidaan nuo kanunat väistää pomppaamalla laitimaisen päälle ja silviisi. Toka osio oli pitkään mun kompastuskivi. Peli ohjaa sua jatkaa tästä näin vaan etiäpäin. Pari pomppua, puttot ales, saat hyppiä oikein pienillä plättäreillä ja... Se on reilu peli. Kunnes hokasin, että tuonkin osion voi sivuuttaa. Loikkaamalla itse assissa sivummalle tästä näin. Shortcutit on ok, mutta tässä tää design on vaan häijyy. Kolmososio oli heti seuraava kivi kengässä ja tämä yksi vittian hyppy. Jo pääsy tähän kohtaan on todella tarkan koikkelinnan takana ja feilaminen on tehty matkalla helpoksi. Mut tämä kohta tässä näin. Pitäis ponkasta plättärille niin, että se aktivoituu liikkeelle. Tehä sen liikkuessa toinen hyppy ja sit triplana jorpakon yli.
Tuon pompun toteuttaminen veti turhauma kertoimessaan vertoja Sonic Heroesin laavan nousukenttään. Tuskanikin nousoi jo ajatuksestakin. Ja muistakka, joka kontinuella kävin heittää matsin tuota lörpöroppoa vastaan, eikä se muutu vähemmän ärsyttäväksi kymmenennelläkään matsilla. Kushikatsu! Kova ääninen spämmäs on haaskaavaa sienenvetäjille, eikös nee? Sit kun siinä kolmiloikassa lopulta onnistui, niin fiilis oli kuin Euroopan omistajalla. Sillä erolla, etten taho tuota hyppyyn tehdä enää ikinä. No oliko se se arvosta? Voima ei ole peräisin fyysisestä kyvystä. Se tulee lannistumattomasta tahdosta. No, kolmoskentän bossi on yksi jaskimmista, mitä oon kokenut. Sä vaan juokset ahasta kehää 3 minuuttia kaveri karkuun. Lainausmerkeissä pomokamppailut on pelin kehnointa anti. Ne on joko kolikoiden keruukisoja tai mukakavereita karkuun menno samoista kivistä veistetyillä areenoilla. No, se juoksentelu on ohitte ja he... Hei, eikö se ollutkaan siinä? Nyt pitääkin puskea tuo toinen hyppiö laidan yli. Hitto, mikä linjanmuutos, mut okei. Vaikka tää osaa olla ajoittain rassaava. Niin siinä on kuitenkin sellainen outo, energinen ja hyvän mielen tuottava fiilis. Se turhauttaa kolmoskenttäryhmää lukkuun ottamatta just sopivasti, että sen parin kummiskin haluaa takaisin. Ja kentän läpäisy tuntuu tosi palkittevalta. Yksi tähän auttava on soundtrack. Se on niin uppiittaava ja lämmin henkistä, että masentuminen käy oikein mahottomaksi. Kuttukaa mua lapioks, mä dikkaan tästä. Peli on kuin Piplupin matka oppipojasta mestariksi. Se opettaa ninjailun tarkkaavaisuuden ja kärsivällisyyden. Mut eikö jos ninjojen kuuluisi olla myös notkeita, taitavi, että nopeita? Nythän mä tajunkin. Siinä se! Manmaru on parodia, mitä ninjojen kuuluis olla. Täys vastakohta, anti-ninja. Ja mieku kuvittelin, ettei 17V uussuomalaista naurettavampaa ninjaa vois ollakaan. Savolaisuus on seksuaalinen suuntaus. Hetkinen, mikä sairas viisaus tämä nyt oli? Ninpen Manmaru osoittaa, miten taijokasta jälkeen Saturnille pystyttiin tekemään, ja että Sonicun oma 3D-seikkailu olisi voinutkin olla jossain muodossa mahdollinen. Tämähän muistuttaakin kovasti Siilin omasta demokaistaan Sonic Worldia. En ihmettele, jos nämä olisi tehty samalle pelimoottorille, liiankaan näiden ilmeet sopii yhteen. Piirtoetäisyys on itse hyppelinän tuoksi tässä riittävää, kamerakin saa säivettyä vähintään siedettäväksi, että sen välttämättömimmän näkee etteensä, että syvyyserosta saa selvän. Tää teos ei olisi ollenkaan kärsinyt analogikontrolleista, paremmista bossileikeistä, oikeista katseneista ja jos muutamia ilkeitä kohtia oltais karsittu, niin tää olisi lähellä erittäin hyvää. Sanoisin 3.3/5, koska liian vähän sieniä. Ehkä ihan hyvä, että tää tyytyy olle kesympi mitä animensa. Joka ei ole tyytyväinen vähään, ei ole tyytyväinen paljoonkaan. Ja kas näin sitä ollaan saatu arviot pitkän ajan jälkeen tulille. Ai että on mahtava fiilis. Otetaanpas ihan sen kunniaksi. Aivan niin. Täällä on nytten asettuna Kuopion keskustaan, mutta elo ei tule täällä pitkään jatkumaan. Suunta on minulla seuraavaksi isolle kirkolle. Nähdään siis siellä sitten uusien aiheiden parissa, mutta siihen asti minä sanon vaan, että morjes.